Rauskis kaikille. Nyt olisi vuorossa kirjatäki. Tässä on erilaisia kysymyksiä, joita mä mahdollisimman nopeasti yritän vastata, ennen kuin nämä loputkin auringonsäteet tästä illasta loppuu. Joten aloitetaan. Lukisitko ainoastaan trilogioita vai yksittäisiä kirjoja? Haluaisin yksittäisiä kirjoja, koska mulla on niin monta kokemusta ollut siitä, että mä oon kirjasarjaa alkanut lukemaan. Ja sitten siinä on niin joko se välikirja tai sitten se loppukirja on ollut niin pettymys kuin olleen voi. Niin sit mä aina petyn siitä ja haluaisin siksi keskittyä siihen yhteen tarinaan, joka on osattu kiteyttää siihen yhteen kirjaan. Lukisitko ainoastaan mies- vai naiskirjailijoiden teoksia? Mä oon lukenut sekä miesten ja naisten tekemiä kirjoja, mutta enemmän ne naisten tekemät kirjat on vaan ollut lähempänä sydäntä. Ostaisitko kirjasi vain kirjakaupasta vai verkkokaupasta? Mä mieluummin verkkokaupasta ihan silloin, että mä tasan tarkkaan tiedän, mitä mä haen ja mitä mä haluan. Et jos mä menen kirjakauppaan, niin siellä on niin paljon eri kirjoja, niin on tosi vaikea keksiä, että mikä näistä olisi niin kuin hyvä ja mikä ei, kannattaisiko tätä hankkia. Varsinkin silloin, kun menee sinne itse kirjakauppaan, niin voi tulla semmoisia harhaostoksia, vaan sen takia, että kansi näytti kivalta, että ei ollut tehnyt sitä niin sanotusta taustatutkimusta, että hei, onko tämä oikeasti rahan arvoinen. Haluaisitko, että kirjoista tehtäisiin aina elokuva tai TV-sarja? Todella monet kirjat on todella loistavia pelkästään kirjoina. Ja sanotaan nyt esimerkiksi tämä Nälkäpeli, niin mä pidin sitä kirjasarjana erittäin hyvänä. Mutta samaa ei voi tietenkään sanoa elokuvasta tai elokuvista, koska se ei ikinä kuitenkaan siihen omaan kuvitelmaan natsaa, että minkälaiselta, miltä ne paikat näyttää, miltä ne itse päänäyttelijät näyttää ja niin kuin näyttelijät yleensäkin. Että aina siellä on se väärä näyttelijä laitettu tiettyihin hahmoihin ja sitten se illuusio menee vähän siinä, koska että hei, tuon pitäisi näyttää tommoselta niin kuin mun mielikuvan mukaan. Niin mieluummin kirjat kirjana, mutta totta kai elokuviakin saa tehdä, mutta itse tykkään kirjaa kirjana. Olisitko mieluummin kirja-arvostelija vai kirjailija? Itse olen lapsesta asti pitänyt kirjoittamisesta ja joskus mä haaveilinkin, että haluaisin olla kirjailija, joten kyllä se varmaan siihen kirjailijaan. Siellä saa olla niin luova kuin haluaa, kun esimerkiksi kirja-arvostelija, niin siellä on ne tietyt kriteerit, mitkä täytyy tehdä siinä kirja-arvostelussa, että se ei ole niin luovaa loppujen lopuksi. Lukisitko mieluummin 5 sivua päivässä vai 5 kirjaa viikossa? Mä oon loppujen lopuksi aika kiireinen ihminen, että mieluummin sen 5 sivua päivässä, että mä ehdin tehdä jotain muutakin. Lukisitko mieluummin 20 lempikirjasi yhä uudelleen ja uudelleen vai aina uutta kirjaa? No, mä tykkään enemmän uusista seikkailuista ja uusista kirjoista, kun ei loppujen lopuksi tiedä sitten, että mitä se tuo tullessaan, niin haluan sitä jännitystä sitä kautta. Että mä en ole hirveästi lukenut kirjoja uudestaan, just sen takia, että mä aika hyvin kuitenkin muistan, mitä siinä on tapahtunut, ja ei se tarina kuitenkaan muutu siitä miksikään. Niin se tuntuu vähän tylsältä. Olisitko mieluummin kirjastonhoitaja vai kirjakauppias? Kirjastonhoitaja todellakin. Siitä nyt on aika, mutta 2 kesää sitten on ollut kesätöissä kirjastossa ja tykkäsin tosi paljon siitä laajuudesta, että mitä saa tehdä niiden kirjojen ja yleensäkin sen kirjastopaikan ylläpitämiseen, niin se on tosi paljon mielenkiintoisempaa. Lukisitko kirjoja ainoastaan suosikkigenrestäsi vai kaikista muista genreistä sen sijaan? Mieluummin suosikkigenrestä, koska olisi tosi turhauttavaa lukea just semmoisista niin sanotusta omasta mielestä kuivia genrejä, josta tietää, että ei tule nauttimaan. Niin
Se lukukokemus oli siinä vaiheessa mulle vähän kuin näkkileivän syöntiä ja ilmanvoita, kun sitten se genre, josta niin se olisi enemmänkin upea kerrosleipä. Lukisitko ainoastaan e-kirjoja vai fyysisiä kirjoja? Mä oon lukenut ainoastaan fyysisiä kirjoja ja ne vie erittäin paljon tilaa, niin haluaisin oikeasti semmoisen collectionin, joka ei vie tilaa ja joka ei pölyty siellä kirjahyllyn nurkassa. Loppujen lopuksi mä oon aika huono lukemaan tuolta itse näytöltä kirjoja, koska mä haluan kuunnella ne äänikirjoina. Se on paljon helpompaa tehdä samalla muita hommia ja kuunnella samalla sitä tarinaa. Mä vastaan sen C-vaihtoehdon, mitä ei ollut olemassakaan, että kuuntelisin kaikki mahdolliset kirjat äänikirjoina. Mutta sellainen oli video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Rauskiis! We're about to turn it off.